Hyvää torstaipäivää jälleen täältä Petromanilasta, Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Tulipahan nyt mieleen niin sitten tehdä tällainen hieman hauskempi video koskien nyt tätä huomattavaa suomalaista, perussuomalaista, siis populistista poliitikkoa Laura Huhtasaarta. Kun hän kannattaa tätä rajat kiinni politiikkaa, joka siis jyrkästi vähentäisi sekä siirtolaisten että varsinkin pakolaisten tuloa Suomeen. Tässä nyt lyhyt lainaus. Minä nyt yritän englannin kielen taidollani suomentaa suoraan tästä brittiläisen kirjailija professori J.R.R. Tolkienin kirjasta Sormuksen ritarit, The Fellowship of the Ring. Luvusta 3, Three is Company, eli kolme kumppanusta tai jotain vastaavaa. Frodo Reppuli, kahden kumppaninsa Samwise Gamgin ja Peregrin Tukin kanssa, sattui samaan paikkaan, jossa oli ryhmähaltijoita ja heidän johtajansa tai ainoa tämä haltija, joka nimettiin kyseisessä luvussa, oli Gildor Inglorion. Ja kun Frodo kysyi sitten häneltä, eikö hobitti voi kävellä virralta joelle, siis rankkivuolle rauhassa. Mutta se ei ole sinun oma kontusi tai teidän oma kontune, sanoi Gildor. Toiset asuivat täällä ennen kuin oli hobitteja, ja toiset tulevat asumaan täällä jälleen, kun ei ole enää hobitteja. Avaramaailma on kaikkialla ympärilläsi. Voit aidata itsesi sisään, mutta et voi ikuisesti aidata sitä ulos. Ja tässä nyt se pointti, eli tärkeä asia on se, että ne, jotka rouva Huhtasaaren kanssa kannattavat tätä rajat kiinni -politiikkaa, jos heillä on korkea poliittinen ja tai yhteiskunnallinen asema ja tietty varallisuustaso, niin kuin rouva Huhtasaarella ilmeisesti on, niin he kuitenkin itse ainakin silloin tällöin käyvät ulkomailla. Jos he johdonmukaisesti noudattaisivat tätä rajat kiinni -politiikkaa, niin he todennäköisesti sitten pysyisivät lopun ikänsä kotimaissa, eivät edes kävisi missään muualla ja suosittelisivat sitä toisillekin. Ja toivottavasti he sitten ovat Jumalalle kiitollisia. No, Huhtasaari, joka väittää olevansa uskovainen, ja haluan uskoa, että hän on todennäköisesti on kiitollinen Jumalalle siitä etuoikeudesta, että hän voi matkustaa useissakin maissa. Ja sitten toinen asia. Jos hän todella on raamattu uskova kristitty, niin uskoisin, että hän edes joskus silmäilee näitä raamatun profetioita, eli ennussanoja, niin kuin vuoden 1992 raamatun käännös suomeksi niitä kutsuu viimeisistä ajoista. Ja toivokaamme ja rukoillaamme, että esimerkiksi hän ei joudu henkensä edestä rakkaidensa ja kenties ystäviensäkin kanssa pakenemaan sieltä kotisuomesta, etsien turvallista maata, johon asettua. Ja toivottavasti hän ja hänen rakkaansa ja ystävänsä eivät saa esimerkiksi tällaista vastausta, että maasta toisensa jälkeen. Että koska te olette suomalaisia ja kristittyä esimerkiksi, tai sitten eurooppalaisia tai valkoihoisia tai länsimaalaisia, tai sitten esimerkiksi rouva Huhtasaaren kohdalla, koska hän on nainen. Että sillä perusteella tai niillä perusteilla teitä ei sallita tähän maahan. Teidät käännytetään pois. Menkää sinne, mistä tulitte. Ja tämä on sellainen näkökohta, jonka kaikkien näiden rajat kiinni -henkilöiden pitäisi ottaa huomioon. Pilkka voi joskus kuvaannollisesti sanoen osua omaan nilkkaan. He voivat itse joutua sellaiseen tilanteeseen, jossa heidän henkeään ja heidän rakkaidensa ja ystäviensä henkeä uhataan,
ja he sitten etsivät jotain pakopaikkaa. Toivottavasti he eivät joudu tämän rajat kiinni -politiikan uhreiksi silloin. Hyvää jatkoa Jumalan siunausta teille kaikille.